No niin, morjesta sinne ruutujen toiselle puolelle. Tähän videon alkuun lähdetään mattokaupoille ja tuolla julkisilla paikoilla en ole vielä niin kova tubettaja, että kehtaisin lähteä kovin selostamaan näitä juttuja, niin vedetään tää kohta voice overina tai tällä lailla päälle puuttuna videona. Elikkä lähdettiin tosiaan puuilosta hakemaan mattoa ja tavoitteena oli ottaa tuommoista monikäyttömattoa, että tuossa käänneltiin sitä, että soveltuuko se meidän käyttöön ja se tuntui taittuvan ihan hyvin, jonka lisäksi katsottiin tuosta vähän tuollaista paksumpaakin mattoa, josta sitten heti kyllä huomasi, että se on liian paksu, että se ei enää taitu kovin mukavasti sinne. Sen lisäksi katsottiin vielä tuohon loppuun tuota nappulamattoa, eli niin sanottu terassimattoa. Sekin käy veneen rakentamiseen, jos on esimerkiksi vaneerikannet ja pystyy esimerkiksi rosterin niiteillä sen kiinnittämään, niin silläkin on mahdollista tehdä. Mutta itse on tykännyt nyt viime veneissä liimata nämä matot, niin se on silloin oltava tuommoinen kumipohjainen. Mutta lähdetään tästä katselemaan videota eteenpäin, että mitenkä noi matot saadaan kiinni. Tosiaan matoksi valikoitu tämmönen puuilo. Tää on joku monikäyttömatto. Tässä on kumipohja, eli tän saa sitten liimattua tohon. Kokeilen nyt, näytän tossa kun haen ne tuolta lämpimästä sitten, niin noita kokeilen Pilteman spray-liimaa tähän näin käyttää, eli se kontaktiliima, mitä käytettiin tuohon isompaan veneeseen, niin se on kyllä ihan jees. Ei siinä sinänsä mitään muuta vikaa ole muuta kuin se, että kun tällaiseen syvään kaukaloon lähdet levittää sitä liimaa, niin se on niinku aasi potkaa siis sua päähän, kun sä yrität siellä pää alhaalla sitä lähtee laittaa paikalleensa. Se haisee niin ristuksen pahalta, että jos mä pystyn sen vaiheen välttämään, niin... Ja siis mä en oo mikään herkkä tommoselle maalihajulle tai millekään. Mut se kontaktiliima on kyllä sellaista ainetta, että en tiedä. Ei voi olla kovin terveellistä haisteltavaa. Tosta ja lähdetään sitten niin laitoja matottamaan, eli laidoista aloitetaan, niin saadaan se sillä hienosti sitten, kun laidois on matto, niin sitten toi lattiamatto niinku siihen nätisti sitä vasten. Ehkä. En mä tiedä. Voi olla, että on ihan huono idea, mutta sen näkee sitten. Ei muuta kuin timelapse pyörimään, kun nuo kuivaa tosta vielä. Ciao. No niin, sit oli sekakylki vähän niinku teipeissä ja tosiaan liima mitä mä käytin on tämä Pilteman spray-liima. Nopeasti kuivuva ja lämpötilaa kestää 80 astetta ja ei ainakaan puhuta, että ei pihallakaan saisi käyttää. No, sen näköä sitten, mutta nää on näitä kokeilujuttuja. Aina voi, uusia juttuja ei ikinä löydä, jos ei jotain uutta kokeile. Ja nyt mä semmosen, tai no, siinä on nyt lopputulos. Tai ei vielä lopputulos, mutta tältä se näyttää. Nyt käydään nyt pisää teipirämmäleet pois. Eli tää tuote on kyllä hyvä. Tää liima. Se on hyvä liima.
Mutta se ei käy joka kohtaan tässä mattohommassa, ainakaan tämän kokemuksen perusteella. Eli tosi siistihän tää nyt on. Ube. Mutta koska se ei ole välitön se liimaus. Niin kuin kontaktiliimalla. Eli kontaktiliima, no te nyt varmaan moni tietää, mutta kontaktiliimahan toimii niin, että sä levität molempiin puoliin, sitten sä annat sen muuttua tahmeeksi. Siinä menee joku 15 minuuttia. Ja sitten sä vaan painat ne yhteen, niin ne on heti kiinni toisissaan. Sä et niinku heiluttele niitä enää ollenkaan. Mutta tämmöisellä sprayliimalla tietenkin pystyy vähän heiluttelemaan ja siinä menisi hetki ja ynnä muuta. Ja sitä ei voi suoraan niinku painaa siihen. Niin nämä yläosat, tässä isommassa levyssä näkyy paremmin. Nämä yläosat ei liimaannu tällä liimalla. Tai liimaantuu varmaan, jos jotenkin pystyisi tekemään jonkun puristimen, joka puristaa sen tänne kanttiin. Mutta se on hyvin haastavaa. Mutta siltikin tää juttu on nyt ihan pirun hyvä, jos nää toimii vaan niinku näinkin hyvin. Tai niinku näinkin hyvin, jos tää liima toimii. Eli sais noin isot alueet tällä sprayliimalla, sitten saumat ja päädyt vaan niin tällä kontaktiliimalla. Eli nää levysaumat, levysaumat, nää kävis liimaamassa vaan. Ja tää niinku napannut, mä en oo paljon levittänyt tähän saumaan, mutta tää niinku, kyllä täältä niinku ihan pitäisi vetää, jos haluaa irti, mutta jos tosiaan nyt olisi tilanne, että tarvis vaan nämä levysaumat ja nämä päälliset käydä kontaktiliimalla, niin se on ihan eri asia kuin se, että se rupeaa purkkikaupalla levittelee sitä tuolla veneessä. Eli tällä hetkellä annetaan kuitenkin peukkua Pilteman sprayliimalle. Ja tulihan siitä nyt siisti. Kattokaa niin. Toisen kyljen kun vielä vetää ja sitten matot niin. Ai. Kyllä on hieno lähteä vesille sitten kun ne joskus taas aukee. Ei muuta kuin jatketaan mattohommaa toiseen kylkeen. Ciao. No niin, salam aleikum. Se on tällä kertaa arabiaa ja tarkoittaa terve. Se olisi nyt sitten veneen laidat aika lailla matossa, että tietenkin se viimeistely sillä kontaktiliimalla on vielä tekemättä, mutta ihan nättyinen tuli. Ei voi sanoa, aina tällä hetkellä toi matto tuntuu hyvältä ja ei tuo liimakaan huonolta tunnu. Ei se mikään supernappaus ole, mutta se ei ole tietenkään, kun se kuivaa vasta 20 minuutin päästä, niin sitten vasta tietäisi. Ja täyteen kovettumiseenkin menee 24 tuntia. Mutta näissä olosuhteissa ehkä 2 päivää. Kun on vähän vaan plussalla, joku 5+5 on tällä hetkellä. Joo. Kyllä se niinku ihan hyvän tuntusta mattoa on. Tässä on tää ura, että en tiedä lähteekö tää ura sitten ajan kanssa, kun se kastuu ja ynnä muuta, mutta en nyt tiedä, haittaako mua tämmöiset urat nyt sitten yhtään mitään. Sitten kun siinä on hauellimaa 13 litraa, niin siinä vaiheessa ne on ihan sama, onko siinä mato suria vai ei, että silleen. Nyt pitää tehdä joku siivot tuohon lattiaan ja ruveta sitä sitten väsäämään. Tästä on aika kiva jatkaa. Ei muuta kuin katsotaan tosta, laitetaan timelapse pyöriin, kun siihen päästään. Seuraavaan klippiin.
Here we go again. Joka paikkaa liimassa. Sormet ja ynnä muut, mutta matto olisi nyt liimattuna, mutta niin kuin aina, niin tavara loppuu kesken. Sen kun olisi se 1,20 m ehkä ostanut enemmän. Niin jos saanut vielä yhden suikaleen. Ja sitten tonne kun se on metrin leveitä. Niin. Mutta näin, siinä käy melkein aina. Ei osaa kerrasta laskea. Sitten johonkin vaiheessa, jos mä kehun tätä liimaa, että tää tuntuu hyvältä. No ei oo niin hyvä. Ihan paskaa. Se alkutartunta... Se alkutartunta on ihan jees. Ei siinä ole niinku sinänsä mitään vikaa. Ja niinku tuntuu, että joo, että jos tää tästä näin niinku kovettuu, niin tää pitää niinku hyvinkin. Mutta... No ei se no oikein pidä sitten. Ei se. Aika huonosti. Että niinku... Kaikki reunat pitää käydä tuolla kontaktiliimalla kuitenkin. Että onko se nyt sitten sama asia ostaa spray-kontaktiliimaa ja haistella sitä hetken aikaa tuossa vai. Yrittää päästä tuolla lailla helpommalla. Mä tiedän. Kyllä se niinku, siitä jää niinku tosta matosta tuo pohja siihen kyllä niinku, jos sä niinku nykäset, niin nää nystyrät mitä täällä on, niin nää niinku jää siihen niinku levyyn kiinni, että kyllä se liimaa, mutta tääkin on vähän tällaista aika kuvioutua kuitenkin ja sitten tuollaista aika lievää liimaa, niin se ottaa vaan noista korkeimmista kohdista kiinni, niin ehkä se ei oo oikein hyvää tää. Täälläkään tehkö sille. Mä nyt tein, niin kaikki sai tiedon siitä, että se on paskaa. Venäläismalliset luukut tein, eli en taittanut tonne alle. Mä alun perin oli ajatus, että taittaisin, mutta tää korko menee niinku huonoksi, kun mä tein nyt nää luukureunat tällä lailla, että mä vein ne niinku tänne sisälle asti. Tää luukun sisäpuoli on tosi siistin näköinen näin, kun no tohon asti vei ton maton. Ja ei tää luukkukaan hullummalta näytä. Ainuthan tässä on se, että nämä reunat voi aueta sitten käytössä, kun ei ole taitettu sinne alle. Tai on nähnyt jonkun muunkin tekevän joskus luukut näin, että ei kai tämä mikään maailman pahin synti ole. Ja ehkä näin tulee vähän kevyempi rakennekin tohon luukkuun. Joo. Sitä pitäisi, jos haluaa tätä nyt jatkaa, niin mennä mattokaupoille. Ja samalla ostaa myös kontaktiliimaa, kun se maksaa muutama euro enemmän se isompi purkki kuin tää pikkupurkki. Ja jotenkin joka kerta se menee sillä lailla, että sä eka tämän pikkupurkin, tän 250 milliä. Ja sitten sä meet ja käytät sen tyhjäksi ja sitten sä haet sen 750 millisen sitten kaveriksi sille ja sitten siitä jää 3/4 ylitte, kun sä olisit oikeasti tarvinnut vaan 2 tällaista. Eli alun perin olisi kannattanut jo ostaa se 750 millinen, mutta kun pihi on pihi, niin nyt ei säästänyt. Mutta oikein kivan näköinen kyllä tulee. Kameras näyttää vielä paremmalta kuin livenä. Se on hyvä. Tuon penkin jala tein reijän siihen, että tohon nyt saa sen penki, eli se levy jäi tonne maton alle muuten, mutta toi kohta mistä se penkki menee kiinni jäi tähän pinnalle. Mut siitä jatketaan, kun on käyty kaupassa. See you seuraavaan klippiin. No niin, taas olisi päästy vähän eteenpäin, eli niin kuin sanottu, niin tää etuosa on nyt tehty tähän näin. Ja sitten tein tähän tämän alumiinikomposiitin, jonka verhoille. Siihen tuli ruuvikiinnitys, eli sinne pääsee nyt, kun laitetaan keulakoneet ynnä muut, niin pääsee ruuvaa pultit sieltä alapuolelta. Ja kun avaan tän tosta, tein siihen vähän pienemmän reijän, mitä tuo
ruuvi on sitten, niin se siihen itteensä jysäytti kiinni. Sitten tää takaosa tuli tehtyä. Tuolla on yksi vetonaru. Tein tonne vaan komposiittireijän ja vedin tänne. Tähän tein tämmösen huoltoluukun, josta pääsee sitten pilssipumpulle. Eli olisi tarkoituksena laittaa automaattipilssi tähän, että ehkä se on paras vaihtoehto, kun on toi lattia tohon tehty, niin tyhjää sitten automaattisesti tosta. Siitäkin asennuksesta voi sitten laittaa jotain videoa. Siihenkin on yksi hyvä idea kyllä, että miten sen toteuttaa. Kyllä. Joo, mutta tämmönen tää nyt on. Elikkä mä otan vaikka tos pienet siivoukset ja kuvataan sitten vaikka semmonen joku taiteellinen pätkä siihen. Jotta kuvataan vähän sieltä sun täältä ja vähän musiikkia ja muuta. Eikö ne aina niin tee sitten, kun on oikein hienoa. Lähdetään duunaamaan. No joo, vähän tuli tehtyä ilman kuvailuja. Laitoin noin saranat tohon noin ilman alkuhöpinöitä. Sieltä nyt pääsee laatikolle katsomaan. Ynnä muuta. Ei oo kyllä paras tää laatikkosysteemi tehdä näin. En suosittele. Kyllä se paras on, että taittaa ne matot sinne alle ja miettii ne reunat ja kaikki niin ne kodot sen mukaan, että sä taitat sen maton, mutta meneehän tähän vähemmän mattoa, että tää voi keventää tätä venettä, jos haluaa itsellensä selittää. No noihin luukkuihin olisi kiva saada nämä salavat nyt paikalleen. Mä oon joskus näitä AliExpressistä tilannut. Nää on tämmöset, johon tuo vastakappale liikkuu. Oi elämä kuinka vaikea se on näyttää. No. Noin. Ja nää on sitten ihan paskoja. Sanotaan suoraan, älkää tilakko tämmösiä sieltä. Täällä on semmonen tappisysteemi sisällä. Niitä menee pari kaudessa. Sitten sä vaihtelet niitä tuolla vesillä. Ja on tympeetä. Siellä ei oo kiva ikinä käyttää sitä kalastusaikaa. Tai jotain muuta siihen, jotta rupeat vaihtelemaan niitä. Mutta jo ennen kuin mä lähdin sepustamaan tätä hommaa, niin piti tarkistaa, että onko oikean kokoista rasiaterää. Jumakauta mikä tuuri löytyi tuolta hyllystä. Hyllystä oikean kokoinen. Lähdetään tekemään. Mä en vielä tiedä, otanko mä en oo kaikki. Mä oon joihinkin veneisiin asentanut näitä niin, että ei oo, mä oon vaan ottanut tän pois kokonaan, kun tää mitta on ollut niinku väärä. Voi olla, että se nytkin on väärä, että sinne ei saada tätä salpaa lukitsemaan sitä, mutta lähdetään kokeilemaan, miten se saadaan asentumaan. Let's go. Javol, sano saksalainen. No niin, terve. Taas mentiin. Siinä olisi luukuissa nyt salvat. Näähän nyt on vähän tällaiset hassut. Mä tein siis tänne, että nää ei aukea niinku omia aikoja. Pitää tosta avata. Tein tästä. Tää oli tuolla pusterin lattiassa johonkin tämmönen kulmaraudat. Vähän vois muuten silootella vielä, ettei saa kukaan tämmöset laitoon tähän, mutta nää nyt on vähän sellaiset kököt, kun noi laatikot on tuolla irtolaatikot, että no, tää vähän oikein huitosta. Ja tää isompi varsinkin, tätä niinku rupeaa vaan nostamaan, niin se laatikko tulee tuolla mukana. Että no,
En tiedä, onko tästä mitään hyötyä. Toki jos tuon laatikoon laittaisi jonkun semmoisen systeemin, että se pysyisi tuolla vähän tiukemmin, niin sitten voisi saada paremmin vielä toimimaan, mutta en mä tiedä, onko siitä mitään hyötyä. Ihan siisti missä tuli. Semmoset. Tähän voisi laittaa jonkun kulumaraudan, kun tää vähän pussittaa tästä se sprayliima ja niin hyvin pitänyt. Niin. Tai sitten aukaa siis tuolta noin ja vetäisi kontaktiliimat sinne väliin. Ehkä mä avaan sen. Avaan sen ja kontaktiliiman. Nyt mulla on sitä kontaktiliimaa, kun sitä on se 750 milliä, niin ei tarvi säästellä, saatana. Anteeksi. Säästellä ei tarvi. Tää oli tämmöstä hommaa ja niin kuin huomaatte, niin ei se aina tarvi olla millilleensä, niin silti voi saada siistin lopputuloksen. Se on vähän tällaista hommaa, että matto peittää minkä mitta heittää, mutta koska kyseessä on sellainen periaate, että kun tehdään toimivaa, eikä mitään näyttelykalua, niin silloin ei tarvi joka kohda olla niin hifistelty, eli toiminnallisuus kärjessä tai toiminnallisuus edellä mennään tämän veneen kanssa, niin tästä saadaan toiminnallinen ja siistin näköinen ja ynnä muuta tälläkin tavoin, niin ei sen tarvi aina olla semmonen vene, jonka voi viedä uivaan venenäyttelyyn. En mä tiedä. Laittakaa sieltä viestiä järjestäjät, jos haluatte tämän näisin. Mut seuraavaksi varmaan sitten lähdetään tekemään jotakin keulakoneen, telineen asennusta ynnä muuta. En minä tiedä. Live-telineen asennus. Jotenkin tää pitäisi nyt päättää tää jakso. Ei muuta kuin kiitos kun katsootte, jos pääsit tänne asti ja laittakaa kanava tilaukseen, niin saatte ilmoituksen kun tulee uusia videoita. Ei muuta kuin näkemiin ja kiitos että katsoit. Morjes!